Poliisin mukaan viritetyillä mopoilla ajaminen on yleistynyt selvästi. Erityisen helppoja virittää ovat suuren suosion saaneet moposkootterit. Viritetty mopo on paitsi erittäin vaarallinen, myös kallis omistajalleen. Innokkaimmat mopopojat laittavat menopelejään parhaillaan kuntoon. Erityisesti tällaiset moposkootterit ovat nykyään suosittuja. Vanhoihin mopoihin verrattuna uusilla mopoilla on yksi erityinen piirre. Ne on erittäin helppo virittää laittomiksi. Joo, että taas oli 10 minuutin homma, kun tällaisen mopo saa 80 kulkemaan. Opit mopojen virityksistä imetään helposti netistä. Sitä ei vaan usein tiedetä, että kiinni joutuessaan mopoilija odottaa yllättävänkin suuret rapsut. Poliisi pelkää, että viritetyt mopot yleistyvät sitä mukaan, kun niiden virittäminen helpottuu. Se on totta, juu, ja nämä niin sanotut pienet viritykset, niin ne on kyllä hyvin yleisiä. Mutta pääasiassa ne jää alle sitten 65. Mutta siitäkin on seuraamuksena rikesakko ja sitten valvontakatsastus, eli siitä poistetaan rekisterikilpi ja määrätään katsastettavaksi. Rikesakot eivät mopoilijoita paljoa hetkauta. Sitä enemmän hetkauttaa kuitenkin takautuvasti maksettavat vakuutusmaksut ja verot. Mopon korjauksineen summa voi nousta jopa tuhansiin euroihin. Viritetyllä mopolla onnettomuuteen joutunut mopokuski voi myös jäädä kokonaan ilman korvauksia. Jos hän on muutellut, tehnyt lainvastaisia virityksiä, se saattaa johtaa korvauksen alentamiseen. Ja jos on merkittäviä rakenteellisia muutoksia, saattaa tilanne olla se, että vakuutus ei ole lainkaan voimassa.